Kato. On aikaa kulunut siis, kun Markku on viimeksi istahtanut Dakar-auton rattiin. Ola lahe. This is race car, feel it. Okei. Okay. Palataanpa siis ajassa reilut 10 vuotta taaksepäin. Siinä suhteessa mä olin onnekas, että mä oon ajanut niin kuin oikein Dakarin. Ja kun sä lataat mennä kuorma-autolla hiekkatiet 150 ja hypin, siinä on illalla joka kerta kädet ristiin, että taas ollaan hengissä aamun lähtöön. Dakar on Dakar, aina ja tulee olemaan.